Niin, Järvisydän, mehän ollaan siellä syvällä Savossa. Jotkut aina kysyvät, että minkälaisia ne savolaiset on. No, minuahan ne käyttää siellä jonkinnäköisenä mittapuuna. Tämmöinen pieni, pyöreä, punainen ja puhelias, niin kuin yleensä savolaiset on. Ja Savossa kun ollaan, niin norpallahan on hyvin pitkälle samanlaisia ominaisuuksia kuin meillä savolaisilla. Vähän semmoinen pyöreä, pullukkaisessa norppakin on olemassa. Tykkää olla rauhassa ja tykkää lötkötellä tuolla kallioilla ja kalastella ja olla niin kuin vähän omassa rauhassa. Ja norpissa on semmoinen jännä ominaisuus. Vähän niin kuin noissa meidän renkipojissakin, että tämmöinen poikaset syntyy keväällä, niin ne ensimmäiset kuukaudet ne on se äitin mukana hyvin tiiviisti. Ja sitten rupeaa äitinorppa sanomaan, että eiköhän pojat olisi aika lähteä muolimaalle. Ja näin ne lähtee sitten riiulle ja katsomaan vähän reviiriä laajentamaan. Ja vähän niin kuin tielläkin aina. Nuoremmat renkipojat on jonkin aikaa tiellä töissä ja sitten ne lähtee katsomaan, että mistä ne muolimalan työt näyttää. Mutta routanet ajaa kotiin takaisin tänne Järvisydämen töihin. Ja sama se on norpalla. Aikaisin ne kiertää sitä muolimoa ja saimaata uiskentelevat, niin sitten sitä kotiluodon luoksehan ne tulee pesitymään ja pariutumaan ja vielä on. Itse asiassa se norppa elinpiiri, niin sehän ei ole kovin iso. Se on semmoinen muutama saari ja muutama neliökilometri. Jos se rauhassa saa olla ja mukavasti on ruokoa siellä, niin mikä siitä sitten höntäilemään lähtöön. Siinähän sitä mukava on. Niin, Savossa ja Norpissa on hyviä ominaisuuksia. Raahallisuus ja lupsakkuus.